Arkin investointirahasto toimii niin, että meillä on asiantuntijaryhmä tuolla Luxemburgissa istuu käytännössä, ketkä hallinnoi sitä rahastoa. Ja ne käy läpi, ne kerran kuussa istuu alas, seuraava on 15. päivä syyskuuta, ne käy läpi ne hakemukset ja ne hyväksyy yksittäisiä hankkeita. Niin se on ollut aika nopea sykli, me ollaan 3 kuukaudessa noin ja allekin sen on saatu hyväksyttyä niitä projekteja, mitkä on hakenut rahoitusta. Et se on toiminut kyllä tehokkaasti ja me toivon, että teikin kautta viesti menee suomalaisille, että hakekaa sitä rahoitusta. Siinä ei menetä mitään. Ja sen lisäksi, että hakekaa sitä rahoitusta, niin tämä koko investointipaketti tarjoaa neuvonantajapalvelun, advisory servicein, eli ne tulee käytännössä katsomaan sen teidän projektin. Suomessa Euroopan investointipankki tekee tällä hetkellä sitä paljon. Siellä on erinomainen johtaja, muuten Luukkasen Jukka, joka istuu siellä Korkeavuoren kadulla. Ja me tiedät, että hänkin menee itse niihin projekteihin ja katsomaan, että onko tässä oikeasti potentiaalia. Että kukaan ei haaska aikaansa siihen, että jos ei sitä oikeasti kannata lähteä hakemaan sitä rahoitusta. Ja me tiedän, että Suomessa paljon ottavat yhteyttä kyllä meihin ihan sen takia, että haluat kuulla, että onko edes järkeä lähteä hakemaan. Yleensä niin aina sanon, että jos on yli 10 miljoonan euron hanke, ja siinä on potentiaalia luoda uusia työpaikkoja, jos se on vielä innovatiivinen hanke, se osuu digi-, energia-, koulutus-, tutkimussektorille, niin hakekaa aivan ehdottomasti. Suurin osa toteutunnasta noista esiprojekteista on ollut energiasektorilla ja nimenomaan myös uusiutuvassa energiasta. Energiatehokkuus on ollut iso asia, digitaalisuus on ollut iso asia. Meillä on paljon semmoisia hyvinkin innovatiivisia projekteja jo hyvin eri aloilta. Ja myös Kreikassa on tämmöinen cold cut meat, ne leikkaa lihaa, kylmää lihaa tämmöisellä oliviteknologialla. Ja siellä käytiin tutustumassa tähän projektiin vielä. Valtava iso hanke ja hyvin mielenkiintoinen ja he ei sitten saanut siihen tai he olivat odottaneet rahoitusta jo liian kauan ja sitten esiin lähti mukaan yhtäkkiä siellä lähti myös yksityisiä sijoittajia enemmän mukaan. Nämä kaikki projektit löytyy Euroopan investointipankin sivuilta www.eib.org/EFSI eli European Fund for Strategic Investment ja sitten tulee tämä EFSI. Sieltä pystyy maakohtaisesti, se näyttää Suomen, se näyttää kuinka monta projektia Suomessa on, se näyttää sen rahoitusjakauman, kuinka paljon ESIR on tukenut sitä projektia ja kuinka paljon siinä on yksityistä rahaa ja sitten pääpiirteistä se projekti. Digillä. Ei mikään näköislehti.